What? Drama corn. Camera go. Camera go. Kamera. Näyttää niin läpäät ton kamera takaisin. Se on kamera. Noniin, pelaa. Hengistä saatana. Joo, pitkä paskoo. Kannattaa myös. Noi. Välillä menee silleen, että se ei tarkene. Joo, pitkä. Hei hetkinen, mulla ei ole... Häh? Pukkoa, tai... Miten se otettiin se pukko? Oota räjäytä itsesi. Ole, no, tehän näin. Hoiks sä soo? No sit mäkin otan silleen. Ylkeä. Otapa mut. Mä oon täällä punaisen auton luona. On sutakaan. Noin. Noniin, nyt me voidaan tapella. Ne on pitkä pasku. Vittu kuristaa nennistä saatana. Joo, tässä on mun. Noin. Tämä. Missä oot? Sinisessä talossa. Sininen on taivaan, sinisen on paskaiseen. Mä tuu tänne. Tänne sano. Yes! Häh? Hihää! Eli jos kuvaa tota. Perkeleet. Kyllä. Yrkki. Minä kun huidon... Missä olet takanani? Mun hidos on vasurilla. No tuu. Tänne sanoo. Poltta vaan tupakkia kans. Niin. Sitä perkele! Miten? Mä löin sua. Mä löin sua eka ja sä et kuollu. Vitsi häkkäri. Joo, kiitti. Se on pizzaa. Ja nyt on juuritun! Tossa on siinä. Yes! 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 Tää on pään soimaan sen. Nyt jumaa. Älä nyt mun 2 000 autoa riko. Se on mun YouTube-massilla ostettu. Oh! Oh juuritun! Nyt tulee tänne! Mä haluun mennä tuonne merelle. Mä haluun mennä uimaan Puotilan rannalle. Oikeastaan kato, tuolla Puotilan ranta, kato. Rastilan ranta. Kato, Puotila 2020. Kato, tommonen kaupunki. Tai enemmänkin Rastila. Yöjälä! Tämä on! Ja tjumannes kammaa niitä ammöö, haspelanti. Ouu, demmau, demmau. Bambau, no. Where are you? Right here. I know 5 people. You are on 3 of them on the compound. What are they? I see none of 5 people I come at the camel. You have a drink of slamita. Tito! Hei jäpä, oot sä kännissä? Hei, hyvä näitä täällä. Tässä on minun pyöräni. Katsokaa 20 000 pyörää. Ja hei, terve naapurit. Mites menee? Hyvin. Vedä käteen. En vedä. Vedä nyt oma huoneeseen siitä. Perkele, vittu, menin taas vetää lättyä. No, täällä on sitten... Vittu, pitkä paska. Tää on vielä silleen kesken, että tänne tulee niinku enemmän noita sähköjuttuja. Joo, kiitos. Nonni. Mie kuule syön. Sitten itse keittiö. Keittiö on tässä. Siinä on banaania, sitten appelsiini ja sitten jotain. Ja sitten tässä on meidän niinku keittiönainen ja sitten naapuri tulee taas vittuille tänne.
ei jaksa kuudella sitä. Ja... Ah, okei, okay, mä sitten omaan naapuun. Välillä kun sä ei osaa tehdä ruokaa, sitten ihan näin vaan silleen ja sitten siellä pää kuitenkin kasvaa takas. Et... Ja sitten tollekin, kun se ei osaa vittu tehdä yhtään mitään asialle. Ja sit se edes... Aamu ja haju, bro. Ja täällä ei os... siis telkkaria ollenkaan. Et... Tää vaan chillaa tässä, kun on sen verran lämmitää tuolla ulkona ja sen verran viileetä. Et... Tää aina tuijottaa yhteen suuntaan, sillä on semmonen vika, että sen niinku haluu tuijottaa vaan kaikkea, mikä näkyy, ja sit se ei kato minnekään muualle. Et sekin on silleen, ja no, mites päivä meni tänään siellä, siellä kirpputorilla? No, on no, tässä ihan kiva, katoin noita nuotiota, ja nuotio on ihan kiva, että... On turpa kiinni, minä haluan nyt leikkiä tässä muutakin. Sitten täällä on näitä robotteja, vähän niinku Star Warsissa, ne niinku syntyy silleen, tai jotenkin... Ne rakentuu ja sitten ne alkaa kävellä itsestään, kun ne pääsee tää tulos. Täällä on niinku tämmönen keikkabussi, tänne laitetaan joitakin faneja, jotka on ollut niinku mun vihaajia. Ja, tai itse asiassa ne ei ole edes faneja, jos ne vihaa mua. Ja sit täällä on niinku tämmönen, että jos vaikka joku yrittää murtautua, niin siihen pitää laittaa sormenjälki tälleen. Lyödä siihen yhden kerran näin ja vielä vähän aikaa, koska se heti toimi. Ja sitten täällä pääsee sitten liikkumaan tässä, tuolit menee sitten alas tolleen. Ja täältä pääsee sitten pois ja sitten tässä on taas tää naapuri, joka aina häiritsee silloin, kun mä teen videota. Ja sitten tässä on tämmönen, tää on niinku tämmönen mies, joka yleensä vartioi mun autoja, että sen liike ei edes tai ilme ei edes värähdä, kun mä lyön tähän tuolilasiin tälleen, että kato nyt, olis, miten sen sais nytte. Oho, se on nähtävästi korjannut, kato, ilme ei ole vieläkään erilainen. Se vaan tuijottaa tonne ja katsoo, että milloin mä pääsen täältä pois. Sitten tää vois hakata tästä. Joo noin. Sitten semmonen tarina tällä kertaa. Ei tässä muuta, se on morjens.